mummun aikaan. 1550-luvulla. Niin, se oli sitä aikaa ennen vanhaa, vähän dinosaurusten jälkeen. Ei nyt ihan kuitenkaan niin. 1550-luvulla viljeltiin esimerkiksi maata. Niin, perunoita ja kastiketta. Tai ohraa ja lanttuja. Niin. Ja tiedätkö mitä muuta? En. Onpa ihana päivä taas alkanut ja mieluiten ystävän kanssa. Läikin mä vaan, hassutellaan tuossa naapurissa. Oot tervetullut taavin omaan leikkimaailmaan. Hyppää kyytiin ajellaan. Naapurit ja hauskat leikkikaverit, siis hyppää kyytiin ajellaan. Tuuthan mukaan taavi tiikerin, se on matka mukavin. Ystävät uudet sulle kättä täällä heiluttaa. On ihana päivä taas alkanut ja aina ystävän kanssa taavin. Taavi tiikerin naapurissa. Kiitos isoisä.